katsoa Hannan Neulen nurkan 5. jaksoa. Tämä on mun videoaiheinen Neule-podcast. Ja mä kerron tässä mun keskeneräisistä neuleista, valmistuneista neuleista ja suunnitelmista ja kaikesta neuleasioihin liittyvästä. Tosi kiva, kun oot tullut mukaan ja toivottavasti viihdyt. Tänään on 7.4. lauantai. Olen kuvannut viimeksi 2 viikkoa sitten. Ja laitoin silloin 2 viikkoa sitten pystyyn arvonnan 200 tilaajan ansiosta, koska mulla on täällä YouTubessa yli 200 tilaajaa. Ja kiitos teille kaikille. Ja kiitos kaikille, jotka on osallistunut siihen arvontaan. Mä arvon tänään voittajan. Tosi jännittävää. Mutta ensin kiitos teille kaikille, jotka tosiaan jätti kommentin. Ja kiitos niistä ihanista sanoista ja asioista, mitä siellä jakson alla kommentoitte. Lämmitti tosi paljon mun mieltä ja yritin käydä kyllä kaikista niistä kommenteista tykkäämässä. En vastannut niihin sen takia, koska mun olisi helpompi nyt sit suorittaa tämä arvonta. Mutta ootte ihania. Yhteensä tosiaan kommentteja tuli 110 ja mä nyt arvon ensimmäisenä tässä podcastissa tai tässä jaksossa sen voittajan, koska mä en itse malta odottaa. Ja mä näytän vielä tämän palkinnon itse asiassa. Eli palkintona oli tällainen mun Stashista lanka, Manos del Uruguayn Alegria. Aivan super ihana merino lanka. Ja mä en vaan itse oo keksinyt tälle käyttöä ja musta tää on niin ihana lanka, että mä haluaisin myös itse voittaa tämän. Niin siksi arvon sen. Ja nyt jos joku miettii, että jos voittaa, niin pystyykö vastaanottamaan tämän, niin meillä ei ole mitään kotieläimiä. Elikkä ei ole mitään allergisoivaa. Sitten voittajalle lähtee myös tällainen muistilehtiö, koska kukupän neulaja ei tarvitsisi muistilehtiöitä. Ja sitten vähän teetä. Ja arvonta tosiaan suoritetaan tälleen hyvin vanhanaikaisesti. Mä kirjoitin kaikki sen viime jakson alle kommentoineiden nimimerkit tai nimet paperille ja leikkasin ne sitten tänne purkkiin. Ja mun mies toimi siinä aamupäivällä tuossa kun näitä tein niin virallisena valvojana, että kaikki on kirjoitettu ja kaikissa lapuissa lukee eri nimi. Mutta toimin itse onnettarina nyt tässä. Eli pistetään näitä nyt vähän täällä sekaisin. Ja valitsen täältä nyt sitten yhden. Ja voittaja on tällainen kuin Sanna Keto. Onneksi olkoon. Laita mulle sähköpostia. Tai jos olet Instagramissa, niin Instagramissa voi laittaa myös yksityisviestiä, niin saadaan sulle sitten palkinto lähtemään. Voi, olipa kivaa. Täytyy ehkä useamminkin järjestää tämmöisiä arvontoja, koska tässä tulee niin hyvä mieli. No niin, mutta sitten mulla on tosiaan 4 valmistunutta työtä. Ja mulla on ollut vähän semmonen neule blues ehkä. Mä en oo jaksanut tehdä mitään monimutkaista. Mä oon oikeastaan neulonut sukkia. Se on niinku, mulla on 3 valmistuneet sukat ja 1 keskeneräiset sukat. Ja tekis mieli olla taas uudet sukat. Ja kaikki on raitaa. En tiedä mitä on tapahtunut, mutta jotenkin on aika rankkaa töissä ja kaipaa vaan sellaista hyvin aivotonta tekemistä nopeasti valmistuvaa, niin mikäpä olisi sen parempi kuin sukat. Mutta ensiksi kumminkin 1 pipo. Elikkä tämä Merino pipo, mistä roikkuu vielä lanka. Sen takia, että mulla on ollut ongelmia tämän kavennuksen kanssa. Tässä on nyt 3. kavennus, minkä mä olen tehnyt ja mä en ole tähän vieläkään tyytyväinen. Ja niin. No, mä en tiedä näkyykö tää tästä. Tää on niin tummaa tää lanka. Mutta täällä menee molemmin puolin tommoset kavennusrivit ja
se kyllä päästä näyttää ihan kivalta, mutta tällä tavalla niin kun sitä lähemmin tarkastelee, niin se ei ole vaan mun silmään siisti. Niin en nyt tiedä, että sen takia jätin tosiaan tänne vielä tämän langan roikkumaan, että jospa nyt sitten vielä satun purkamaan sen ja laittamaan sen uusiksi. Mutta tää on siis tosiaan tämmönen yksi oikein, yksi nurin tämmönen rippipipo, mikä on tehty tästä PO30 merinosta, 100% merinolanka. Ja tää painaa yhteensä 94 grammaa. Tähän meni siis vähän vajaa kaksi kerää tätä lankaa. Niin. Se on nyt valmis kautta uudelleen purettava. En vielä tiedä. Katsotaan. Ehkä se vaan pitäisi ottaa käyttöön. Joo. No sitten toinen valmistunut työ on nämä raitasukat, mitkä tein tästä raidottuvasta Schachenmeierin langasta. Ja tää on kyllä tosi riittosaa tämä lanka. Elikkä mä tein nämä sukat itselläni, eli nämä nyt on tämmöiset 36-37 koko, et ei ne nyt kyllä isot sukat olekaan. Mutta tätä jäi kumminkin niinku melkein puoli kerää vielä. Että tosta saa tehtyä kyllä kivat sukat, jos raidottaa vaikka jonkun toisen langan kanssa, niin vielä tehtyä. Mutta nämä on ihan perussukat. Täällä on kierretty joustin. Sitten vahvistettu kantapää, ja tein nämä kantapäät tuolla Novitan nallella. Ja sitten ihan vaan perus nukkaa, ja täällä on leveä nauhakavennus, ja sitten mä harjoittelin taas tätä silmukointia, niin mä oon silmukoinut tuon käreen. Ja pikkasen se nyt vielä jää kiristämään mulla toi kärki, mutta se siitä kyllä käytössä sitten on ainakin noissa muissa sukissa, mitä mä oon käyttänyt ja silmukoinut, niin sitten tasoittunut. Mutta näistä tuli kivat sukat. Mä tykkään tästä langasta, kun tää on kumminkin niinku semmonen villasen tuntunen enemmän. Tätä on hirmu ihana neuloa, pikkasen semmonen niinku karhee. Niin. Hyvä sukkalanka, erittäin hyvä sukkalanka. Jep. No sitten jatketaan raidoilla. Mulla on tosiaan tänä vuonna tarkoitus mun varastoista neuloa vanhoja sukkalankoja sukiksi ja lapasiksi hyväntekeväisyyteen. Ja mulla on ollut varastossa, mä naurattaa jo etukäteen, koska no, näette, tällaisia lankoja. Älkää kysykö, miksi mä olen näitä ostanut. En ehkä nykypäivänä enää ostaisi, mutta vuosia sitten olen ostanut nämä Tampereen käsityömessuilta. Tää on Regian Floormania lankaa, tällaista 7 veikkavahvusta. Ja isoja keriä, 150 gramman keriä, niin nämä oli silloin varmaan joku hitti, kun näitä kaikki osti silloin. No en ole näistä oikeastaan kauheasti neulonut. Ainoastaan tästä väristä, niin mä oon kerran tehnyt tästä aikuisten polvimittaiset raitasukat, mutta tää on varmaan vielä puoli kerää sillä jäljellä. Ja sitten mulla on tällainen väri ollut, missä on siis tämmöistä pinkkiä, oikein ärtsyn pinkkiä ja sitten sinistä. Niin mä oon näistä neulonut aikuisten koossa piirakkasukat joskus, jotka on kans laittanut hyvän tekeväisyyteen. Niin nyt mä ajattelen, että nyt mä otan asiakseni ja neulon nämä pois. Ja mun mielestä nämä on paljon kivempi raidottaa jonkun toisen langan kanssa, koska näissä on aika pitkät noi värijuoksut. Niin sitten tulee tosi eri parisukat muut. Niin. Mä sitten aloin tekemään ja mulla tuli nyt sit niinku kahdenväriset tästä yhdestä kerästä niin, että tuli tällaiset punasävyiset ja sitten tämmöiset sinisävyiset sukat. Näitä ei ole päätelty. Mä en tiedä, milloin mä otan sen päättelyurakan sitten näille hyväntekeväisyyssukille, mutta joskus sitten. Niin tässä on 7 veikan tällaista petrooliväristä sinistä. Tätä mulla oli kans varastossa. Ja tätä meni yhteensä 159 grammaa, eli tästä meni 9 grammaa vaan tästä toisesta kerästä. Niin. Ihan raidotin vaan 2 kerroksen raidalla. Tein 2 oikein 2 nurin joustimen tonne nilkkaan, kun tässä on kumminkin
sen verran löysyyttä. Ja sitten vahvistetun kantapään. Ja ihan perussukka. Ja täällä on tuo leveä nauhakavennus. Mä oon nyt siihen jotenkin tykästynyt. Se on jotenkin niin helppo ja simppeli tehdä. Niin. Nää on koko varmaan 3-8 nämä sukat. Ja tuli aika kivat mun mielestä. Kivan pirtsakat ja hyvin sai kyllä uppoamaan lankaa tähän. Ja näistä mitäs mun pitikään näistä nyt vielä sanoa? En kyllä nyt enää muista. Niin nää paino 105 grammaa tää pari yhteensä, että sen verran meni. Mutta tosiaan tätä nyt vielä jäi tämän verran ja tästä varmaan jotkut lastensukat ehkä vielä vois saada. Tässä on yksi kokonainen värijuoksu tätä punaista. Siitä voisi ehkä joku lastensukat tehdä. Ja näistä nyt sitten tulee jotain raitasukkaa, oikein häikäisee toi toinen. Joo. Mutta sellaisia olen tehnyt ja kiva tehdä tuollaista hyvin perussukkaa ja se valmistuu niin nopeasti ja sitten taas kun raidottaa, niin siinä on jotain tapahtuu kumminkin, niin se ei ole ihan niin perustylsää. Jees. No sitten ei ollut muita valmisteluita. Mä tuosta katson mun muistiinpanoista, että oliko mulla, mutta eipä mulla tässä näytä olevan. No sitten tosiaan mulla on keskeneräisenä muutama työ ja hyvin tällaista perusasiaa on tehnyt ja multa pyydettiin pipoa ja sain tällaisen Unelmien käsityöt-lehden, jossa se pipo-ohje on. Tää on siis, mä en ole aikaisemmin tähän lehteen tutustunut ja tää oli tosi kiva. Tää on tämän vuoden helmikuussa ilmestynyt ja Kotivinkki-lehden tekijöiltä. Ja 45 ohjetta on tässä pipossa. On niinku neulottua ja virkattua ja ommeltua aika niinku monipuolisia käsityöohjeita ja hyvin niinku selkeästi kirjoitettuja ja kivoja kuvia. Niin mä näytän täältä nyt vaan sen pipon, mä en näytä tästä nyt muuta. Mutta tällainen helmipipo. Ja tää on itse asiassa tosi kivan näköinen pipo. Ja tää on tehty tässä ohjeessa tosta Lamonan natskalangasta. Mulla olisi ollut sitä lankaa, mutta se kutittaa. Niin mä ajattelin, että no mä en tee siitä. Ja sitten mulla, tai tää ihminen, joku tätä pyysi, niin mä oon hänelle tehnyt aikaisemmin sellaisesta, tai tällaisesta Lana Grossan Linea Pura Cashil langasta kaulurin. Niin hän sitten pyysi, että josko voisin tehdä siitä samasta, koska se on niin ihanaa. Ja totta kai teen, tää on tosi ihanaa. Ja mulla onneksi sattuu olemaan tätä vielä varastossa, koska tätä lankaa ei enää saa. Ja siis sitä ilmeisesti enää valmisteta. Mä oon tätä Saksasta tilannut. Niin. Se pipo on tulossa tässä. Ja tästä tulee kyllä tosi kiva. Mulla on tässä vitosen puikot. Ja tässä langassa tää on tosiaan 50 grammassa on 75 metriä. Ja 2 oikein, 2 nurin joustin. Ja sitten tässä on helmineulosta niinku kaksin tai niinku tuplakerroksilla. Ja tästä nyt vielä vähän matkaa täytyy tehdä ennen kuin voi sitten kaventaa. Tuossa ohjeessa oli aika nopeat ne kavennukset tonne päälaille. Niin Mutta tää neuloutuu, tää on siis ihan yhdessä illassa mä oon tätä tehnyt, että tää on tosi nopeasti neuloutuva lankaa. Ja tää on tosiaan tämmöstä niinku tuubia, siis minkä sisälle on tällaista näin. Ja tuolla sisällä on se lanka. Aivan super ihana, pehmeä, silkkinen lanka. Mä oon tästä tehnyt kaulureita ja pipoja viime syksynä oikeastaan ja kesälläkin. Antanut niitä lahjaksi. Ja tässä langastahan on siis 15% silkkiä, 15 kashmiria, 30 viskoosia ja 40 polyamidia. Tossa ehkä näkyy. Italialainen lanka. Tuossa ohjeessahan oli tupsu, mulla on siis tämän verran tätä lankaa jäljellä.
niin että tuohon tulisi tupsu tuohon pipoon. Mä en oikein tiedä, että tästä langasta ei ehkä oikein tupsua pysty tekemään. Mä en usko, että siitä tulee ainakaan kauhean siisti. Niin täytyy miettiä sitten, että jos tekisi tähän vaikka jostain toisesta langasta sen tupsun, ehkä jopa toisen värisen, valkoinen tai harmaa tai en tiedä. Täytyy kokeilla. Mutta tästä tulee kyllä tosi ihana. Harmi, kun tuota lankaa ei saa enempää. Olisi meikä itsellekin voinut tehdä tommosen kevätpipon tuosta langasta. Joo. No, sitten mulla on sukat tulossa tästä aivan ihanasta langasta. Tää on siis se lanka, minkä mä esittelin viime jaksossa. Mä ostin tän sieltä neuletapaamisesta. Lystig Yarnin Leeni oli siellä ja hänellä oli lankoja siellä myynnissä. Tässä ei ollut mitään vyötettä. Tää on merino sukkalankaa. Ehkä väri joku space jotain. En tiedä, koska tässä ei ollut sitä vyötettä. Mutta olen tätä aikaisemminkin ihastellut ja kattonut ja harmitellut, kun en ole ostanut ja nyt sitten onneksi ostin. Niin mulla on tulossa tästä sitten tällaiset sukat. Täällä on vielä langan päällä. Pidän sitä täällä, niin se olisi vähän siistimpi. Mä raidotan tätä tällaisella vaaleanharmaalla. Mä ensin aloitin tekemään pelkästään tästä värilangasta niin noita Heidi Alanderin aavasukkia. Mutta siinä kävi niin, että se kuvio ei niin kuin näkynyt minun mielestä sieltä kovin siististi. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä teen tästä raitasukkia, niin mä saan tätä ihanaa lankaa useimpiin sukkiin. Niin päätin sitten tehdä ihan simppelit 2 kerroksen raidotuksella. Tein tähän sukkaan ton ristiinvahvennetun kantapään, koska mun mielestä se on niinku jotenkin sirompi ja kauniimpi, vähän koristeellisempi ehkä. Mutta muuten ihan perussukka. Ja toinen on tosiaan sitten täällä vasta tulossa. Tää on toi pois. Että ihan alkuvaiheessa. Mulla on tässä 2 puolikkaat zingit. Mä aloitin tekemään ensin 275, mutta sitten siitä tuli jotenkin ehkä vähän liian löyhää tästä neuloksesta, niin mä vaihoin 2 puolikkaisiin. Ja siitäpä se tulee. Tosi ihanaa neulottavaa. Tossa tosiaan toisena lankana mulla on Hjertegarnin tällainen aloe-sukkalanka. Tää on 75 Villa 25 polyamidi fingering vahvuinen lanka. Tosi niinku pehmonen. Tää pinta on tosi ihanan tuntusta. Tässä on tämmönen aloe vera niinku käsittely. Ja mulla on ollut tätä varastossa jonkin aikaa ja en oo oikein tästä niitä. Olin miettinyt, että teen tästä jotkut sukat. Ja nyt sitten otin tämän kokeiluun tohon. Niin vaikka tää tuntuu tässä niinku tosi kivalta, mutta neulottaessa tässä on hyvin semmonen niinku vahamainen tunne jotenkin. Ei voimakkaasti, mutta vähän kumminkin. Niin ei ehkä niinku ihan mun lemppari neulottava. Mutta mielenkiinnolla nyt odotan sitten, että miltä se tuntuu jalassa. Tää lanka. Sitä on kumminkin puolet tästä sukasta, niin saa nähdä. Mutta tämmöset. Mun mielestä aika kivat sukat tulossa. Ja tää on nyt tässä mun oma tekemässä blokkerissa tosiaan tämä toinen. Tätä ei ole vielä kyllä kasteltu, mutta olen leikannut vaan ohuesta leikkuulaudasta tällaisen blokkerin. Joo. No sitten mulla on vielä yksi keskeneräinen ja se on tää huivi. Stay Soft huivi Veera Välimäen ohje, mitä mä teen tästä Isagerin Alpakka 2. Ja tää on niinku semmonen hyvin aivoton. Tämähän on vaan tämmöstä aina oikean neulosta. Ei mitään niinku, no ei mitään muuta. Tää valmistuu tässä hissukseen. Tuolta on tippunut silmukka, otetaan se kiinni äkkiä. Niin mä oon nyt siis siinä vaiheessa, että mä oon tehnyt täällä tätä alkua, oon tehnyt raidotuksen ja sitten täällä on tätä loppupäätä. Siihen tästä ehkä puuttuu joku varmaan 10 senttiä vielä.
Ja sitten tähän tulee vielä toiseen reunaan täältä niin kuin tulee semmonen kaistalle tänne. Ja se tulee nyt sitten tällä keskiharmaalla. Ellen keksi jotain muuta. Mulla kävi sillä tavalla, että mä aloitin tän ja mä oon siis tehnyt aikaisemminkin tän huivin. Enkä oikein silleen kauheasti nyt sitä ohjetta lukenut, kun muistin miten tää tehdään. Ja mulla on pikkasen pidempi tämä ensimmäinen yksivärin osio. Mutta se ei haittaa, se tekee vaan siitä huivista vähän pidemmän sitten. Ei haittaa ollenkaan. Ja lanka on tosiaan tää Isakerin Alpakka 2. 50% alpakkaa, 50 villaa ja 50 grammassa on 250 metriä. Ihana lanka. Tykkään tosi paljon. Semmonen keskeneräinen. En ole jaksanut aloittaa sitä paitaa, mitä viimeksi näytin, mikä meni purkuun. Se on kyllä purettuna, mutta odottaa tekijäänsä. Siitä jotenkin lopahti inspiraatio täysin, kun huomasin sen mukaan ja jouduin sen purkamaan. Mutta jospa se tästä nyt sitten käynnistyy jossain kohtaa. No, sitten mä kävin Snurressa. Huomasin heidän Instagramistaan, että sinne on tullut Queen Fiberia eräkaupalle ja ajattelin, että no menpä heti katsomaan, että minkälaisia ihanuuksia siellä tällä kertaa on. Ja siellähän oli pöytä täynnä kaikkea ihanaa ja meni vähän sillä fiiliksellä, että mä menen vaan katsomaan. Kuka menee lankakauppaan vaan katsomaan? No, multa ei ainakaan onnistu se homma, niin kyllä mä sitten sieltä ostin. Ja ostin sitten tosiaan sitä Queen Fiberia. Ja tää on 100% Superwash Merinoa. Ja tää on tällainen merinosinkku. Ihastuin tähän väriin. Jotenkin hain vähän sellaista niinku hillitympää väriä. Ja tän värin nimi on Smoke. Mun mielestä tää jotenkin näyttää ehkä aavistuksen tummemmalta tuossa ruudulla kuin mitä tää oikeasti on. Tässä on niinku tämmöstä vaalean sinistä, harmaata. Sitten siinä on tämmöstä ruosteen väristä niinku joukossa. Ja ihastuin tähän täysin. Ihanan pehmeä. Ja mä en oikeastaan niinku tämmöstä merinosinkusta. Mä en tiedä, onko mä koskaan oikein tehnyt mitään tämmöisestä. Mutta mulla oli ajatuksena, tai mä sain itse asiassa idean podcastista, semmoisesta podcastista kuin Langankiertokuja. Hän oli tehnyt Heidi Alanderin tällaisen, mäpäs näytän teille, Eye Blink huivin. Tosi ihana. Tässä se nyt on tämmöisenä ruskeana, näkyy ehkä vähän huonosti tästä puhelimen näytöltä. Mutta tommonen niin kuin, puolipyöreä huivi, missä on sitten tommonen pitsiosio siellä alhaalla. Ja se oli ilmaisohje. Niin ajattelin, että tästä voisin tehdä sen. Ehkä, kenties. Katsotaan. Suunnitelmat on kovat, mutta katsotaan, toteutuuko se. No, sitten siellä Snurressa, kun pyörin ja olin ja ihmettelin ja ihastelin, niin huomasin myös, että siellä oli niin kuin värjäykseen tarkoitettuja vyyhtejä. Niin ostin sieltä 2 vyyhtiä. Tämmöisen luonnonvalkoisen. Ja sitten tää on ehkä keskiharmaa. Ehkä tummemmalta taas näyttää tuossa kuvassa kuin mitä on. Mutta ostin nämä. Nämä on jotain arvettaa tai sen tyyppistä ainakin. Niin ostin nämä, koska mulla on ollut jo oikeastaan pidemmän aikaa haaveena, että mä kokeilisin kasvivärjäystä. Nonnuneulojan ja Villa ja Vispilä-Tiinan ja Kurjenmarjan keitoksien innoittamana, niin haluaisin kokeilla värjätä ja jotenkin on aina ajatellut, että se on ehkä kauhean vaikeaa ja en mä osaa ja tarvii kaikkia välineitä ja asioita siihen. Mutta sitten avokaado. Mä syön tosi paljon avokadoa ja meillä sitten syödään paljon ja sitten oikein vähän harmiksenikin heittänyt niitä kuoria aina menemään.
Niin nyt mä oon sitten säästänyt niitä ja kuivannut. Mä näytän teille, mulla on täällä tämmönen oikea laatikko. Ja täällä on kuivaneita kuoria ja sitten näitä siemeniä. Niin mä ajattelin nyt kokeilla pärjätä näillä. En tiedä yhtään mitä tästä tulee. Tuleeko jotain ihan vaan harmaata. Mutta ei tiedä ennen kuin kokeilee. Ja ainakin siis mitä niin kun on nähnyt mitä noin muut on värjännyt, niin siis aivan upeita, ihania, murrettuja semmosia punertavan roosan sävyjä. Tosi kauniita. Niin sellaista haluan kokeilla. Ainut mikä mulla puuttuu, niin on kattila. Mulla ei ole niin isoa kattilaa, että mä voisin nyt sitä heti tässä aloittaa, tätä värjäyshommaa, että mun täytyy ensin semmonen kattila käydä hankkimassa jostain kirpparilta, että mä voin tämän aloittaa. Mutta erittäin mielenkiintoista ja jännittävää, mitä tästä tulee, ja mä sitten esittelen teille lopputuloksen, että onko siihen vielä tyytyväinen vai en. Ja varmaan kaivelen jotain vanhoja, mitä lankoja tuolla on, mulla on jotain 7 velleistä ja nolleja ja semmoista, mistä voi pieniä eriä värjätä ja kokeilla vähän että mitä tästä tulee. Mutta on tosi innoissani tästä asiasta. Joo, siinä oli kaikki asiat tällä kertaa. Varmaan nyt tästä aloitan uudet sukat taas ja yritän saada noin lystikjarnista olevat sukat myöskin valmiiksi, että saan ne tässä käyttöön sitten keväälle. Täällä Helsingissä on aivan ihana keväinen ilma ja täältä on lumet aika lailla sulannut ainakin ihan täältä etelästä ja teiltä on ajettuja hiekkoja pois, niin tuntuu kyllä oikeasti jo kovin keväiseltä. Toivotaan, että lumet sulaa muualtakin ja päästään kaikki kevättä kohti tässä ja saadaan uutta intoa neulomiseen ja uusia ideoita. Tosi kiva kun katsoitte jakson, kiva kun olit mukana.